No niin, musta KK on paras. Tervetuloa taas tänne Kouvolan jäähalliin ja tänään meillä onkin aika mahtikaarti täällä paikalla. Pelaajia on ja uusia pelaajia kerrotaan. Uusia pelaajasopimuksia entisten lisäksi meillä tulee kaksi uutta kokonaan pelaajaa ja sitten kaksi omia kasvattajia. Aloitetaan näistä omista kasvateista. Miro Hämynen tulee meille vaativaan maalivahdin rooliin Mikko Rämön Aisa-pariksi vakuuttavien A-junioriesitysten jälkeen viime kaudelta. Ja Mikko Sierman on toinen lahjakas juniori ja nyt meidän omien lahjakkaiden junioreiden määrä nousee jo aika korkeaksi ja tähän palataan sitten myöhemmin. Uusia pelaajia, Mestiksessä tuttuja pelaajia, on Tuomas Muhonen Mikkeli Jukureista ja samoin Sami Kautto Mikkeli Jukureista siirtyy myöskin meidän riveihin. Tervetuloa molemmille pelaajille. Niin Jarno, meillä on nyt aika lailla vahva joukkue, jos ajattelet. Eilenhän päävalmentaja Jalonen totesi Suomen jääkiekkomaajoukkueen pelaavan parasta peliä 4 vuoteen. Mitä hänen aikanaan on ollut, kun hän oli jo silloin apuvalmentaja ensimmäisen vuoden ja sen jälkeen 3 vuotta. Mutta ei se alussa siltä näyttänyt siellä, mutta kai meilläkin nyt aika kova materiaali. Mä oon ymmärtänyt, että tämä kestää vertailu meidän 2000-luvun joukkueisiin mihin tahansa. No kyllä joo, että kun katsoo tuota nimilistaa, niin mä oon nyt ollut tässä 3 vuotta mukana ja 4. vuosi alkaa. Ei ainakaan mun mielestä ollut näillä laadukasta ryhmää vielä kertaakaan tässä vaiheessa kautta ainakaan kanssa. Ja kyllä tämä alkaa olla se ryhmä, millä me lähdetään elokuussa liikkeelle. Ja se on ihan muutama pelaaja, joka saattaa tulla lisää, mutta ollaan tosi tyytyväisiä tähän ryhmään. Ja tuotto on kova, että nyt meillä on jälkeisemmoa joukkoa, joka pystyy tuomaan meille sitä menestystä, mitä on tuossa viime vuosina jäänyt puuttu. Nimenomaan, että me päästäisiin sitten niihin isoihin peleihin, finaaliin ja karsintoihin ja sitten se meidän pitkäaikainen tavoite, josta tippaakaan ei ole tingitty, se liigapaikka sitten Urbinissa. Kyllä joo, että kaksi vuotta putkeen välierissä, että ensimmäinen tavoite on se, että siitä lähdetään parantamaan ja sitten askel kerrallaan ja tietysti mikään ei ole mahdotonta urheilussa, että niin kauan kuin pelejä pelataan, niin kaikki on mahdollista. Niin, mehän voidaan verrata tuohon brändiin, joka jää joskus meidän jalkoihin, tämä Suomen mestari HIFK, niin mehän tehdään KK:sta vahvempi brändi tässä, ollaan sitten millä tittelillä tahansa, niin heilläkin puolivälierissä 2 vuotta ja sitten tuli täysosuma. Kyllä joo, ja edellisestä mestaruudesta aika kauan kerkesi vierähtää, vaikka joka kerta ollaan liikkeellä liigan isommalla pelaajabudjetilla tai ainakin top 3, että urheilussa kaikki on mahdollista, että välillä pienet yllättää ja isot konttaa ja niin poispäin. Että meillä on nyt semmoinen ryhmä jälkeen, että mä uskon, että me pystytään kyllä ottaa seuraavaksi. Ja se mikä tuossa joukkueessa minusta on parasta, niin siellä on myöskin edustettuna paljon kouvolalaista. On nuorta lahjakkuutta ja sitten pitkän linjan tekijöitä. Kyllä joo, että tässä on nyt näitä poikia saatu mukaan, kenen kanssa tuossa viime talvi tehtiin töitä ja opin heitä siinä tuntemaan ja mulla on aika monen pojan kohdalla kyllä semmoinen luotto, että heistä tulee niin meille mestispelaajia, jos ei kaikista, niin toivottavasti ainakin osasta ja jatketaan sitä työtä ja panostetaan siihen, että saataisiin omaa verta joukkueeseen. Koska kuitenkin vahva joukkueen taustalla, niin kyllä siinä pitää olla sitä koululaisuutta ja tähän KK kiekkoperheeseen on hyvä sitä pikkuhiljaa kasvattaa. Kyllä joo. Pitkässä juoksussa niin tarvitaan tietysti aina paikallista väriä ja verta ja mitä enemmän niitä omia pelaajia saadaan tuohon edustuksen rinkiin tarpeeksi tasokkaita pelaajia meille kasvatettua, niin se auttaa meitä jatkossa. Mutta sitten haluan myöskin lähettää terveisiä sinne junioripuolelle, jossa tehdään paljon laadukasta työtä. Valmennuspäällikkö Mikko Lahtisen ja muiden, jotka tulevat. Kyllä tänne aina paikkoja edustukseen löytyy, jos vaan
riittävästi on pojissa laatua ja uskon, että sitä tulevaisuudessa riittää. Niin Miro Hämynen, sinulla lähtee nyt sitten edustusjoukkueessa ensimmäinen kausi. Millä miettii? Joo, onhan tämä iso juttu mun uralla, että nyt on tullut otettu iso askel eteenpäin. Ja kyllä mä tosi hyvillä fiiliksillä tästä ratkaisusta on aina päätökset, että mut otettiin tähän mukaan. Niin, työtä on mukava jatkaa ja sulla oli hyvä A-juniorikausi alla. Kyllä joo, se meni kyllä ihan nappiin. Tervetuloa tänne aikuisten koitoksiin. No, kiitos. Toivotaan sulle hyviä pelejä. No Mikko, miten sinulla, miten itse luonnehdit? Sinä olet kuullut siihen meidän lahjakkuuskaartiin yhdessä Virtasen ja Koskisen kanssa. Sieltä on hyvä ponnistaa. Joo, on joo. On siihen tällä pohja luotu. Kyllä siitä on ihan hyvä lähteä. Ja sinähän kuuluit tähän nimenomaan tähän meidän talenttiryhmittymään. Kiitos niille tukijoille, jotka mahdollistivat tämän harjoittelun. Joo, siinä oli teidän kolmesta olitte sitten nykyisen A-junnin Upi Karhulan kanssa. Kuinka monesti viikossa te harjoittelitte? No, onhan tässä, kyllähän mä nyt varmaan kymmenisen kertaa melkein viikkoa tulee. Niin, että siihen kun yhdistää tähän talenttiryhmään, jossa olitte siis sitten kolme, niin siihen pitää sitten yhdistää tämä akatemiaharjoittelu, jota myöskin on, ja siihen normaali joukkueharjoittelut. Tehän olitte viime vuonna jo osaksi ykkösenkin mukaan. Niin. B-juniori-ikäisenä olet sekä A-junnuissa että edustusjoukkoissa. Kyllä kai se työ sieltä sitten tulosta toittaa. No toivottavasti. Näin. Tervetuloa sinullekin edustukseen. No sitten meillä on tuota niin, joukkueen vahvimpaa kaartia ainakin etukäteen ajatellen vai kuinka? Tervetuloa Laukkanen, Laku Laukkanen. Sinä, me ollaan tuttuja entisestä. On hienoa, että sä oot KK-joukkueeseen liittynyt. Kiitos, kiitos. Meillähän se edellinen Kajaanin sesonkin päättyi sitten aika riemukkaasti. Muistatkaa vielä nuo huikeat mestaruusjuhlat vuodelta 2007. No, kyllä mä osaan niistä muistaa. Niin, sehän oli sillä lailla, että silloin tuota johtokunta hiukan huolestunusti kuluista, mutta ei muistaneet, että 125 000 sillä tiedettiinkin. Mutta ne on kyllä ikimuistoiset ja sieltä on kovasti poikia ponnistunut eteenpäin. Me ollaan kai sitten parhaaseen kohtaloon päädytty, kun me ollaan täällä Kouvolassa. No näinhän se. Niin, antaa muiden käydä tuolla jossain. Niin kuin Kai Suikkanen on käynyt Venäjällä ja muut, ja onnea kaikille heille sinne. Se oli hieno joukko ja on tosi iloinen siitä, että sinä olet täällä. Minkälaisen miettein Kouvola? No ihan hyvillä mietteet. Vähän uusia tuulia hakemassa. Kiva olla täällä. Kyllä. Jyväskylän vuosilta tuli kans mukavia muistoja ja ainakin paljon työtä on tehty sielläkin, eikö näin? No kyllä, se oli ihan hyvä aika. Että paljon kavereita ja vanhoja tuttuja, kenen kanssa on junnuissa pelannut. Kyllä. Se oli ihan kiva pelata ja tehdä töitä. Vielä kerran tervetuloa Kouvolaan. Tämä on hieno urheilukaupunki. Uskon, että olet myönteisesti yllätyt siitä, miten tärkeässä roolissa urheilu täällä on. No, Jani-Petteri Helenius, on se siellä Helsingissäkin tärkeä roolissa, eikö niin? Kyllä. Ja sinulla on jokeritaustaa. Kerrotko hiukan meidän vahvoille kannattajille, jotka tätä kovasti seuraavat näitä meidän lähetyksiä? No joo, nyt on tullut melkein koko uran pelattu jokereissa ja junnuist lähtien. Ja nyt meni 3 vuotta tuossa liigan mukana, enemmän tai vähemmän sitten siellä. Ja edellinen kausi nyt meni sitten Vantaalla puoliksi, Vantaalla mestiksellä pelattaessa. Ja sitten loppukauden nyt pääsi sieltä taas katsoa, että mikä siellä on meininki, mutta ei nyt kauheasti peliaikaa tullut sitten. Että. Pelaaja rakastaa peliaikaa, näin se meni. No näin se meni ja menee. Ja kyllä nyt tänne tultiin hakemaan niin vähän vastuuta ja saa sitten vähän kiekkoakin pitää toivottavasti enemmän sitten. Kyllä, sillä tavoin täällä varmasti peliaikaa tulee ja tervetuloa Kouvolaan minun puolesta. Kiitos. No Timo-Pekka, sinä olet myöskin Jyväskylän kasvattaja. Kouvola on sulle jo kohta tuttu paikka, kun toista kertaa ajan. Miltäs Kouvola vaikuttaa? Tämä on ihan mukava paikka. Sympaattinen keskusta tuossa. Vähän pienempi mitä tuolla Jyväskylässä, mutta ihan siisti.
kyllä. Kyllä. Sinä joutit meille katkerakalkkia silloin yhtenä vuonna välierissä. Eikö tämmöisiin ratkaisuihin pystytä tulevanakin vuonna? Joo, kyllä. Siihen lähdetään. Loistavaa. Tervetuloa sinullekin tänne. Otetaan Jarno vielä tuohon joukkueeseen. Minkälaisia vahvuuksia nyt tuossa tulevan vuoden, ensinnäkin näistä pelaajista, jotka tässä on, ja sitten muuten tuohon tulevan vuoden joukkueeseen vielä, niin kyllä meillä ainakin liike lisääntyy käsittääkseni näiden pelaajien myötä, jotka tässäkin pöydässä on. No kyllähän se on varmaan aina yksi kriteeri, että liike pitää olla riittävällä tasolla, että pystyy tässä sarjassa pelaamaan. Ja kyllä meillä on semmoinen mielestäni sopiva miksi tuossa. Meillä on kuitenkin ollut suht menestyvä joukkue. Ollaan siitä pidetty ne palaset, mitkä on meidän mielestä toiminut. Ja sitten ollaan saatu ihan selkeästi semmoisia pelaajia lisättyä tuohon, ketkä on aikaisemmilta kausilla näyttänyt, että taso riittää. Taso riittää mestikseen ja siellä on monella liigapelejäkin yön alla. Ja sitten siihen sotketaan nämä meidän omat nälkäiset juniorit. Semmoinen hyvä tasapainoinen kokonaisuus ja sitten tietysti meillä on maaliin heittää sarjan paras mies, niin se auttaa meitä ja antaa tietynlaisen työrauhan sitten saada tuo kenttäpeli. Joukkue tekee jo kovasti töitä tulevan kauden eteen ja ensimmäinen harjoituspelihän oli jo ensimmäinen 8. eikö näin? Kyllä joo, että heti elokuun alussa aloitetaan pelaamaan ja viikko aikaisemmin mennään tuossa Kouvolassa jälleen. Ja siitä sitten lähdetään liikkeelle, että ohjeistetaan nämä pelaajat semmoiseen kesäharjoitteluun, että pojilla on kropat valmiina siinä vaiheessa, kun ralli pyörähtää käyntiin. Eli tästä meidän on hyvä jatkaa. KK toivottaa myös KPL:lle onnea koitoksiin. Musta KK on paras.